Nonni. Nyt tehdään tämmönen hämärä kotivideo Tuoritaalille, kun se tykkää katsella näitä ennen kuin se menee nukkumaan. Nyt ei testalla nuuskaa eikä kahvinkeittimä eikä muutakaan mitään tällaista helvetin hämmentävää toimintaa. Etittiin näitä mun pilkkikamoja. Täältä löytyy tällainen kunnon kirjolohi pilkki. Hyrräkelat ja kaikki. Sitten löytyy delfiinin tämmöstä pikkasen orkkiksempaa. Kyllä tälläkin ne kirjolohet nousee. Aika randomisti on näitä kuvia ja näillä ei oikeastaan tee mitään. Näkyykö? Mä ajattelin itse tällaista viritelmää, että mä niinku lähden varmaan näitä koukkuja sitten jonkinnäköisellä pohjaonkin virityksellä tuuppaamaan sinne järven jään alle ja katkarapua sitten uitetaan sinne. Ehkä jotain jigityylistä yritystä saattaa olla kanssa. Meillä on Mora-merkkinen kaira. Vittu missä se on? Tossa. Tätä on ehkä 5 pilkkireissua käytetty vasta. Se on melkein iskemätön ja helvetin hyvä ja terävässä kunnossa. Sitten on pilkkihaalarit. Heijastimet ja kaikki. Pilkkikengät ja villapaitaa. Tää on kylpytakki. Se oli ihan muuten vaan kun kattelin noita tavaroita läpi. Niin tästä mun piti vielä retkikirves. Saa makkarat tulille. Laittaa notski sinne. Jos tulee kylmä. Siellä on luvattu 20 astetta pakkasta ainakin. Siellä voi tulla vilu, jos siellä on tuulta. Joo, eiköhän se Tuoritaali näillä unta saa. Niin kattella.